Mikä ihmeen kontti? Mä olen Sami-Pekka Hallikas, Enfolla 4 vuotta ollut duunissa ja nykyisin erikoistunut konttiteknologioihin. IT-alalla on tullut oltu, eli 30 vuotta tullut tehty vähän kaikenlaista, mitä varsinkin hosting bisneksessä tarvitaan. Että järjestelmien ylläpitoa ja konesalihommia ja service-deskiä. Ollut myös esimieshommissa ja sellaista ja tosiaan ehkä yksi sellainen merkittävä huomio on se, että jos joskus kuulee jonkun kutsuttava semiksi, niin yleensä minä löydyn sieltä takaa. Eli se minä useimmiten tunnetaan, kun toi Sami-Pekka on vähän haastavempi. Ja meillä olisi aiheena tosiaan kontit, ja ne on, tässä nähdään vähän tällainen evoluutio, että fyysistä palvelimista on siirrytty virtuaalipalvelimiin, ja nykyään sitten tällainen kontit on sellainen, mikä on sellainen yleisimpi tapa, miten niin kuin palveluita voitaisiin tuottaa. Sitten on nämä funktiot ja serverless toimintajat, mutta niitä ei käsitellä tässä, mutta on syytä tietää, että sellainen on vielä tästä eteenpäin, kun mennään, mutta se perustuu hyvin pitkälle tähän konttiteknologiaan. Että se vaatii, että se konttiteknologia on siellä pohjalla, varsinkin just automatiikan takia. Ja konteilla on yleensäkin jonkinlainen merkitys. Niitä on eri kokoisia kontteja, erinäköisiä kontteja, mutta useimmiten on se, että kun on joku tietty kontti, niin siinä on hyvin selkeä funktio, mihin se kontti on tarkoitettu. Ja kontit on yleensä määrämuotoisia, eli on hyvin tarkat speksit, minkälainen kontti on, ne on tietyn mittaisia. Sitten siellä on tiettyjä määreitä, mitä löytyy. Periaatteessa voidaan puhua tageista. Että tässä kuvassa näkyy, että siellä on jonkinlaista identifikaatiojuttuja konteissa. Ne on tällaisia tageja, millä voidaan sitten yksilöidä kontteja, ymmärretään mitä on. Ja yksi, mikä tietysti tässä on hyvä asia, että kun se on määrämuotoinen, niin osataan käsitellä niitä. Pystytään siirtämään paikasta toiseen helposti. Ja ylipäätään tiedetään, mitä ollaan siirtämässä. Ja loppujen lopuksi sitten, kun meillä on iso laiva, joka haluaa siirtää paljon kontteja, niin kun ne on määrämuotoisia, niin ne pysyy paremmin kasassa. Meidän on helpompi käsitellä niitä. No miten tämä kaikki nyt sitten liittyy tähän tietokonepuolelle? Koska konttiteknologia on, tai kun puhutaan konteista, niin puhutaan enemmänkin käsitteistä. Ja se on periaatteessa, kuten jo tuossakin todettiin, se on määrämuotoinen, eli on tietyt speksit, jotka määrittelee, mikä on kontti. Ne perustuu container-imageen, eli kun me tehdään kontti, niin me rakennetaan jonkinlainen tällainen container-image, mikä sijaitsee meidän container-rekisterissä. Se perustuu erilaisiin layereihin. Se on vähän niin kuin virtuaalikoneesta otetaan snapshotteja vähän väliä, ja sitten näitä snapshotteja käytetään. Lisäksi järjestelmä pystyy myös hyödyntämään eri konttien snapshotteja, näitä snapshot-layereita toisten konttien kanssa. Eikä jos meillä vaikka on sovelluskontteja 4 kappaletta, missä jokaisessa 4 pyörii eri sovellukset, mutta sen lisäksi meillä on jokaisessa kuitenkin sama käyttöjärjestelmäpohja, niin nyt sen sijaan, että meidän järjestelmä lataisi sen käyttiksen 4 kertaa, niin se riittää, että se käyttää yhtä layeriä, käyttöjärjestelmän layeriä, ja sitten käyttää sitä sitten näiden muiden sovelluskonttien pohjana. Me säästetään myös levytilaa, säästetään kapasiteettia sillä tavalla. Koska kontti ei ole virtuaalikone, niin se myös käynnistyy paljon nopeammin. Yleensä kontti on sellainen, että jos on oikealla tavalla rakennettu, niin siellä pyörii vain yksi sovellus. Meillä käytännössä on yksi prosessi, joka pyörii, ja käytännössä sen sovelluksen käynnistys kestää yhtä pitkään kuin sen yhden prosessin tai sen sovelluksen käynnistäminen. Kuten tuossa mainitsin, niin yleensä siellä kontissa pyörii vain yksi sovellus, yksi prosessi, eli se on hyvin yksilöity. Puhutaan mikroarkkitehtuurista. Meillä on useita kontteja, jotka kokonaisuudessa tuottaa sovelluksia, sovelluskokonaisuuksia, mutta esimerkiksi meillä on web-serveri, front-endi voi olla edustalla. Sitten se web-serveri käyttää jotain back-end-sovellusta, joka taas käyttää tietokantaa. Niin sen sijaan, että kaikki olisi yksi kokonaisuus, niin laitetaan sillä tavalla, että jokainen näistä tuottaa sen oman palvelunsa.
ja tästä tulee se kokonaisuus. Kontit on infrasta riippumattomia. Yleensä puhutaan, että on Docker-kontti, palataan termistöön myöhemmin, mutta niin näitä ajetaan vaikka se Kubernetes-ympäristöissä, jälleen termistöön myöhemmin, ja kun meillä on erityyppisiä näitä Kuberneteseen perustuvia ympäristöjä, eli erilaisia infroja, niin me voidaan siirtää se kontti paikasta toiseen. Ja se alla oleva käyttöjärjestelmä tai ympäristö itsessään ei aiheuta mitään riippuvuisuuksia. Tietysti on tärkeää huomata mahdolliset storaket, verkot, mitä käytetään, että ne pystyy siirtymään mukana tai että ne ovat hyödynnettävissä. Tämä myös mahdollistaa sen, että meillä voi olla hyvin helposti niin kuin omat devausympäristöt, testiympäristöt, tuotannot, 3 erilaista ympäristöä, mutta silti se sovellus voi käydä, että se rakennetaan devissä, missä se siirtyy automaattisesti vaikka testiin, ja sieltä se saadaan hyvin helposti vaikka yhdellä klikkauksella siirtyä tuotantoon. Se helpottaa myös asioiden automatisointia. Ja tässä puhutaan, että määritelmä on, että sovellukseen kevyt eristetty suoritusalusta, joka jakaa isäntäkäyttiksen ytimen. Ja esimerkki kontin konfiguraatiosta. Eli kun kontti määritellään, tehdään Docker-failimäärittely, missä sitten kerrotaan, että no mikä tämä kontti on. Se yleensä perustuu johonkin tiettyyn valmiiseen pohjaan. Tässä tapauksessa ensimmäinen rivi Docker-filessa from node. Niin se tarkoittaa, että me käytetään olemassa olevaa node-nimistä konttia ja sen versio numero 10. Kerrotaan, missä hakemissa meidän sovellus sijaitsee. Me kopioidaan täältä meidän developerin hakemistosta tavarat sinne kontin sisälle, suoritetaan käskyjä tai se asennusjuttuja suoritetaan siellä kontin sisällä, ja sitten on muutamia muita määrittelyitä, kuten expose, missä kerrotaan, että meillä on palvelu jossain tietyssä portissa, ja yksi tärkeimpinä on viimeinen rivi komento, että minkälainen komento suoritetaan, kun se kontti käynnistyy. Tässä tapauksessa me käynnistetään Node-niminen ohjelma ja server.js-parametrilla. Tähänkin me tutustutaan vähän myöhemmin sitten demon yhteydessä. No mites? Tuossa oli puhetta virtuaalikoneista ja konteista. Ja vaikka kontteja voisi ajatella periaatteessa virtuaalikoneena, meillä on sovellus, meillä on käyttöjärjestelmä, tai ainakin osa käyttöjärjestelmää. Meillä on periaatteessa myös kerneli, mutta tässä tapauksessa käytetään aina sen isäntäkoneen, eli hostin kerneliä. Niin virtuaalikone on huomattavasti raskaampi kuin kontti. Toisaalta virtuaalikone on se vanha tuttu tapa toimia. Se on ympäristö, mihin kirjaudutaan sisään, tehdään päivityksiä, ylläpidetään, voidaan kopioida mitä tahansa softia, mitä huvittaa. Ja no, se on vanha tuttu tapa. Näin on aina toimittu. Aikaisemmin fyysisten koneiden kanssa, nyt virtuaalikoneiden kanssa. Se on yksinkertainen. Ei vaadi niin kauheasti uutta ajattelutapaa tai muuta. Mutta kun mennään konttipuolelle, niin ajatusmaailma muuttuukin huomattavasti enemmän. Koneet sisältää ainoastaan minimaalisen käyttöjärjestelmän. Mitä vähemmän, sen parempi. Tässä on sekä tietoturva-aspekti, mutta myös sen sovelluksen toimivuusaspekti. Meillä on vähemmän tavaroita, jotka voi aiheuttaa ongelmaa. Meillä on vähemmän tavaroita, jotka voi aiheuttaa tietoturvauhkia. Ja yksi isoimpia konttien merkityksiä on just se tietoturva. Kun joku palvelu pyörii kontissa, ja vaikka sen palvelussa tulisi tietoturvariski, sinne pääsäisi murtautuu sisään, niin silloin hyökkääjä pääsee ainoastaan sen palvelimen, sen kontin komentoriville. Ja se komentorivi on paikka, missä normaalisti ei työskennellä siellä kontin sisällä. Siellä puuttuu työkalut asioiden tekemiseen, koska siellä ei ole tarkoitus olla. Yleensä siellä olevat sovellukset on vain ja ainoastaan tarkoitettu siihen, että se sovellus pyörii, se sovelluksen tarvitsemat työkalut. Että vähän vaatii sitä, että arkkitehtuuria pitää myös ajatella hieman uudella tavalla. Esimerkkikuva siitä, että millä tavalla periaatteessa kontit toimii. Niin normaali
ympäristö. Meillä on fyysinen rauta, missä meillä pyörii jonkinlainen hypervisori ja käyttöjärjestelmä. Se voi olla joku appliance-tyyppinen VMware esimerkiksi. Siellä on yleensä Linux-pohjalla. Se on ehkä näkymätön, sitä ei suoranaisesti käytetä. Sitten meillä on se hypervisori-osuus, mitä ehkä ylläpidetään jollain web-sivuilla. Ja sen päällä meillä pyörii eri käyttöjärjestelmät. Jokaisella käyttöjärjestelmällä on tietysti omat tarvittavat kirjastonsa, omat ajettavat ohjelmaansa ja ylipäätään kauheasti tavaraa. Ja sitten ne kertaantuu. Mitä enemmän meillä on virtuaalikoneita, sitä enemmän meillä on täsmälleen samaa tavaraa koko aika. Kun nyt sitten konttipuolella. Meillä on myös se fyysinen serveri, meillä on jonkinlainen käyttöjärjestelmä siellä, ja siellä meillä pyörii tässä tapauksessa puhutaan Docker-engine. Mä palaan tähän Docker-sanaan tuossa seuraavalla slaidilla. Mutta niin, meillä pyörii container-engine täällä, mikä sitten ajaa näitä kontteja. Eli kontti on ne minimitarpeet, mitä tarvitaan sen kontin ajamiseen, juuri näitä binäryitä ja kirjastoja. Ja niin kuin tässä näkyy, niin on käytetty niitä base-layereita. Eli kahdella ensimmäisellä kontilla näkyy olevan yhteinen base-layeri ja muilla on taas toinen. Eli just tämä, että kun meillä on tietyt snapshotit, niin me voidaan hyödyntää levytilaa, että ei tarvitse kopioida jokaiseen konttiin täsmälleen samaa tavaraa. Sitten sen lisäksi jokaisella on oma unique datansa, eli on ne tietyt applikaatiot, mitä on. Lisäksi samaa konttia on helppo myös monistaa. Me voidaan sanoa, että sen sijaan, että ajetaan 1 kappaletta konttia, voidaan sanoa, että ajetaan 10 kappaletta. Järjestelmä automaattisesti nostaa ne pystyyn. No sitten tuolla mainittiin tämä Docker-engine. Ja Docker-sana on siinä mielessä hieman hankala, koska Docker on vain tuote. Se on saanut ikävästi synonyymin konteille, ja se aiheuttaa paljon päänsärkyä, kun puhutaan Dockerista, puhutaan konteista, ja helposti jää huomaamatta, että tämä Dockeri on vain yksi tuote, ja vastaavia löytyy Podman, mikä on nykyään Red Hatin defaultti näitä container-engineitä, Creo löytyy, LXDtä ja kaikkea muuta. Ja se on vähän sellainen näkymätön, tai itse container engine on se osa, mitä käyttäjä hallitsee. Se antaa käskyjä järjestelmälle, container enginelle. Ja sitten sen pohjalla sitten löytyy tällainen näkymätön osa, mikä on container runtime. Periaatteessa container runtime on juttu, mitä niin kuin ei kauhean syvällisesti kannata ajatella. Se container engine on se usein se kaikkein näkyvämpi osa, jonka kanssa joutuu tekemään jollakin tavalla töitä, joutuu antamaan käskyjä ja vastaavaa. Sitten meillä on erilaisia tapoja ajaa näitä kontteja. Me voidaan ajaa niin sanotulla Docker-tavalla, eli meillä on helppo käynnistää yksittäisiä kontteja. Niitä voi käynnistää vaikka useita kontteja, mutta siinä ei silti ole mitään automaattista hallintaa tai riippuvuisuuksia oikeastaan. Et se on sellaista manuaalista työtä, että kontti pystyy, kontti pois. Sitten meillä on Compose-tapa, missä konfiguraatiofaililla voidaan määritellä, mitä kontteja ajetaan, kuinka paljon ajetaan, mitä muuttuja siellä kerrotaan, mitä riippuvuisuuksia on. Esimerkiksi ennen kuin käynnistetään web-sovellus, niin pitää tietokanta olla päällä. Anteeksi. Ja tällä tavalla saadaan useita kontteja hallittua yksinkertaisella tavalla. Voidaan määritellä privaattiverkkoja konteille, kauhean määrällä erilaisia ominaisuuksia. Sitten Docker Swarmia on käytetty jossain vaiheessa tähän kevyen orkestrointiin, mutta käytännössä Kubernetesin myötä siitä on vähän luovuttu ja se ei välttämättä ole ihan tätä päivää enää. Sitä on käytössä monissa paikoissa, mutta siitä ollaan niin varmaankin luopumassa. Uskaltaisin väittää näin. Sitten on Kubernetes, mikä on oikeastaan tämän päivän oikea tapa tehdä asioita. Isot cloud-palvelut käyttää Kubernetesta hyvin paljon pohjalla. Ja Google on ympäristö, joka on ylipäätään Kubernetes-homman niin lähtenyt kehittämään alun perin omiin tarpeisiinsa. Ja tehnyt open sourcena ja sitä kautta se jakanut tämän
heittää niin kuin kaikille käyttöön. Tässä nyt on screenshotti siitä, että millä tavalla yksittäinen kontti on näyttänyt Docker-tavalla. Me ollaan listattu täältä, mitä imageja meillä on, niin kuin Ubuntu-nimisiä imageja. Meiltä löytyy 2 imagea meidän paikallisesta koneelta. Ja kun me käynnistetään Docker run-komento, täällä IT kertoo, että me halutaan terminaali sille ja halutaan, että se on interaktiivinen, eli päästään niin kuin komentoriville. Sitten me antaa nimi Ubuntu ja kerrotaan, mitä imageja halutaan käyttää. Niin koska meidän paikallisesta koneesta ei sitä löytynyt, niin järjestelmä on ladannut sen automaattisesti oletuscontainer-rekisteristä tässä tapauksessa. Ja me nähdään täällä promptista, että se on keksinyt nimen tälle virtuaalikoneelle. Ja prosessitaulusta me nähdään, että siellä ei pyöri mitään muuta kuin se shelli. Eli kun meillä ei ole mitään applikaatiota täällä, niin meillä pyörii tasan yksi prosessi. Ja sen jälkeen, kun se on ladattu, niin myös tämä image löytyy täältä paikalliselta koneelta. Docker Compose eroaa sitten siinä tavalla, että me määritellään tällaiseen Docker Compose YAML-failiin, määritellään, että minkälainen kontti me halutaan. Me kerrotaan jälleen tämä, että mitä imagea halutaan käyttää. Täällä on jotain logitukseen liittyviä määrittelyitä, ei haluta liian paljon logia. Kerrotaan, missä portissa meillä tuotetaan palvelua, mitä levyosioita, tiedostoja halutaan käyttää. Ylipäätään saadaan määrittelyitä tehtyä helposti täällä. Ja sitten tällä lopussa on laitettu, että Compose App-komennolla nostettu kyseinen palvelu. Ja Compose PS me nähdään, että se kyseinen palvelu on täällä päällä, kun täällä aikaisemmassa kohdassa se ei ollut. Eli tämä on huomattavasti helpompi, koska meillä on konfiguraatiofaili, jossa määritellään paljon asioita. No, sitten kun mennään tänne Kubernetesen puolelle, niin täällä sitten pääosin tehdään YAMLeilla kaikki konfiguraatiot. Tässä on määritellään deploymenttia, määritellään serviceä ja kaikki määritellään koodina. Ja useimmiten Kubernetes-ympäristöissä, ei aina, voidaan myös pyörittää niin sanotaan plain Kubernetesta ilman UI:tä, mutta useimmiten näissä tulee jonkinlainen graafinen käyttöliittymä, mitä kautta me voidaan hallita näitä Kubernetes-ympäristöjä. Tässä tapauksessa nyt kuvassa meillä on SUSE Rancherin UI, missä on nyt tätä kyseistä koodia päästään näkemään ja hallitsemaan, tai ylipäätään ympäristöä. Normaalisti Kubernetes-ympäristössä on meillä erikseen on control plane, mikä tarkoittaa käytännössä masterkoneita. Ja nyt jos on oikealla tavalla rakennettu high availability Kubernetes-klusteri, niin meillä on 3 masternodea. 3 sen takia, että jos yksi menee rikki, vikaantuu, niin enemmistö aina päättää, mikä on se klusterin toimiva osa. Eli jos 2 nodea näkee toisensa, niin ne voi todeta, että me ollaan enemmistö, me ollaan hengissä, palvelu toimii. Ja tämä mahdollistaa myös sen, että voidaan päivittää järjestelmiä saumattomasti. Yksi putoaa pois linjoilta, järjestelmä toimii silti. Samasta syystä yleensä myös worker-puolella käytetään 3. Ei suinkaan sen takia, että ne 3 worker-nodea tarvitaan palvelun toteuttamiseen. Voidaan pyörittää vaikka 1 worker-nodella. Ja niitä voi olla enemmänkin kuin 3. Niitä voi olla vaikka 4, 5. Ja syy, miksi on minimissään 3, on se, että jos siellä pyöritetään jotain sovellusta, joka halutaan toimivan klusterityyppisesti, sanotaan vaikka tietokanta, niin siellä tulee jälleen kerran tämä klusterin 3 näkyvyys, eli enemmistö päättää, mikä on voimassa. Niin silloin, jos jokaiselle nodelle laitetaan vaikka pyörimään tietokannan yksi osa, niin jos 2 näkee toisensa, ne voi päättää, että hei, me ollaan hengissä. Ja tämä mahdollistaa myös sen, että sovellukseen ei tule katkoja, vaikka jossain vaiheessa niin kuin klusteria päivitetään. Koska jos meillä on vaikka 2 nodea, tietokanta pyörii toisella, niin kun päivitään node, niin siihen tulee pieni katko, kun se tietokanta joudutaan siirtämään taas toiselle nodelle, jos ei ole klusteroitua ratkaisua. Mutta normaali Kubernetes-ympäristö on helposti 3+3. Sitten jos lähdetään pyörittämään
pientä ympäristöä, niin masteri voidaan yhdistää workerille, jolloin riittää, että meillä on 3 nodea. Ja sitten ihan todella minimaaliset, jossa ei haluta välttämättä HAta, niin voidaan pyörittää vaikka kaikki jopa yhdellä nodella. Ja tästä löytyy joustavuutta aina sen tarpeen mukaan, mitä halutaan tehdä. Sitten löytyy näitä erilaisia appliance-ympäristöjä, kuten Red Hatin OpenShift, mikä on tarkoitettu hyvinkin isoihin ympäristöihin. Siellä käytännössä Red Hatilta tulee valmis image, mikä laitetaan päälle. Siellä on Red Hatin käyttöjärjestelmä pohjalla, ja sitten Red Hat on tehnyt omat työkalut tähän Kuberneteksen ylläpitoon. Käyttöjärjestelmän puolelle pääsee, mutta kuitenkin se on vähän sellainen appliance-ajattelu sen kanssa, että sinne ei parane mennä. Että se on vähän sellainen suljettu alue, mihin ei olisi käytännössä syytä koskaan mennä. Sitten löytyy Manager-palveluina justiinsa OpenShiftiin perustuvia Microsoftilta Aro, AWSlta Rosa. Sitten löytyy pelkästään Kubernetes-ympäristö, kuin AKS Azuressa, EKS oli AWS ja sitten GKE on Googlella. Et löytyy ihan näitä perus Kubernetes-ympäristöjä myös. Niissä on tietysti helppoa se, että kun ne on Managet-ympäristöjä, niin siellä se vastuu tulee pitkälti sieltä palveluntarjoajan puolelta, mutta se ei missään nimessä poista sitä ylläpitoa. Et ylläpito vaatii kaikki ympäristöt, ja ne ei toimi yksistään. Et kyllä siellä tarvii miettiä sitä, että tarviiko versiopäivityksiä. Kubernetes elää tosi vahvasti, siellä tulee paljon muutoksia koko aika. Se vaatii ylläpitoa. Ja varsinkin päivityksiä tulee tiheeseen tahtiin. Ja sitten löytyy esimerkiksi toi SUSE Rancheri, niin se on periaatteessa sellainen graafinen ympäristö, mikä voidaan asentaa mihinkä tahansa Kubernetes-ympäristöön. Rancherilla voidaan hallita tietyllä tasolla OpenShiftia. Tietysti OpenShiftin oma UI on se suositeltava tapa. Ja sitten löytyy SUSelta löytyy tällainen RKE2, mikä on siis Rancher Kubernetes Engine. Ja periaatteessa voidaan asentaa ihan normaali Linux-käyttöjärjestelmä, sinne voidaan asentaa Rancherin Kubernetes-ympäristö, ja vaikka Rancherin UIlla hallitaan sitä. Niin se on tällainen huomattavasti kevyempi ympäristö kuin vaikka OpenShift, mutta päästään toteuttamaan erilaista Kubernetes-tyyppistä palvelua. Me tullaan näkemään se myöhemmin tuossa mun demossa mun oma Rancher plus RKE2-ympäristö. No mitä se etuja tässä sitten on? Skaalautuvuus on yksi isoimpia asioita. Meidän on helppo lisätä nodeja tänne ympäristöön. Meidän on helppo kasvattaa yksittäisen palvelun bodimäärää. Eli kun palvelut pyörii yhdessä kontissa, niin puhutaan, että se on body. No nyt jos me tarvitaan vaikka web-palvelu, tulee paljon kuormaa, me tarvitaan lisää palvelua sinne eteen, niin me vaan määritellään, että hei, me halutaan näitä kontteja vaikka 4 kappaletta pystyyn. Ja niitä on todella helppo lisätä. Turvallisuudessa mä mainitsinkin jo siitä, että kun kontin sisään pääsee, niin siellä on huomattavasti turvallisempi se datapuoli, jos se on oikein rakennettu, koska ainoa, mihin hyökkääjä silloin voi päästä käsiksi, niin on se data, mihin se kontin sisältä päästään. Ja jos siellä on rajattu se, että kontista ei pääse vaikka kaikkiin tietokantoihin kiinni, niin oletettavasti tietokantakin on turvassa, vaikka sinne hyökkäys tapahtuisi tai pääsisi sisään. Sitten tietysti tämä vakiojuttu, automaatio, kun meillä asiat toimii, ne on automaattisia, ne on myös nopeita. Mutta oikeastaan se yksi tärkeimpiä asioita, mitä niin mä itse näen tuossa, niin on tämä infrakoodina. GitOpsin käyttö tässä. Eli voidaan, kaikki ylläpito on YAML-koodia. Me voidaan tallentaa se Gittiin, me saadaan versiohallintaa siitä. Me saadaan sitä kautta myös disaster recoveryä. Kun jotakin tapahtuu, niin sen sijaan, että me rakennetaan kaikkea uudestaan, me asennetaan Kubernetes-pohja, me sanotaan, että käytä Gittiä, tuodaan Gitistä kaikki data sisään. Me saadaan tosi nopeasti, helposti asioita. Samoin DevOpsissa käyttö, Argo CD, ja tästä itse tuossa mun demossa vähän päässä sitten katsotaan tarkemmin.
Sitten kauhea määrä tulee uusia asioita opiskeltavaksi. No, DNS on vähän sellainen näkymätön siellä taustalla, mutta ympäristö on oma DNS. Eli jokaisella klusterilla on oma DNS, mistä tuotetaan palveluita. Kun kontti, eli tässä tapauksessa puhutaan nyt niistä podeista, kun podit tuottaa jotain palvelua, niin se pitää julkaista servicepohjaisena. Ja sitten taas, jotta se saadaan näkymään ulospäin verkkoon, me tehdään ingressi sinne. Ja jos mietitään liikennettä, niin liikenne tulee ulkoa ingressille, joka katsoo, että millekä serviselle se ohjataan, ja service taas katsoo, no onko mulla podeja, mikä tuottaa tätä palvelua. Niin käytännössä jokainen palvelu on kolmetasoinen. Podi, service, ingress. Sitten jos meillä on jotain pysyvää dataa, mitä me halutaan talteen, vaikka Storakessa, niin me käytetään PVCitä siihen, tai PVtä, mikä on persistent volume. Sitten jotta me pystytään keskustelemaan eri Storage-järjestelmien kanssa, me tarvitaan CSI-konfigurointeja. Sitten on näitä kontit on vähän sellaisia, myöhemmin puhutaan tällaisessa asioista kuin pets versus cattle ajattelumallista. Kontit on vähän sellaisia, mitä voidaan unohtaa, voidaan tuhota. Ne ei saisi sisältää dataa, mutta joissain tapauksissa meidän pitää harkita, että jospa ne sisältää. Ja sitten tietysti toi, että koska me rakennetaan niitä sovelluksia niihin konttirekistereihin, niin me voidaan sieltä myös tehdä erilaisia tietoturvaskannauksia vastaavia, että saadaan tietoturvaa kehitettyä siinä. Sitten on, niin kuin tuossa mainittiinkin näistä GitOpsista, DevOpsista, Argo CDstä, niin perusidea on se, että meillä on joku gitti, missä on kaikki konfiguraatiot, me saadaan versiohallintaa, sieltä tosi helppo niin kuin palauttaa dataa takaisin. Ja sitten tosiaan voidaan rakentaa erilaisia automaattisia pipelineja näille asioille. Ja ylipäätään, kun puhutaan konttiympäristöstä, puhutaan konttiteknologiasta, puhutaan DevOpsista, uusista tavoista, niin meillä on käytössä uskomattomat määrät erilaisia työkaluja. Läheskään kaikkea ei todellakaan tarvitse käyttää, mutta mahdollisuuksia löytyy. Ja koska meillä on mahdollisuuksia paljon, meillä on työkaluja paljon, ei ole yhtä oikeaa tapaa toimia. Vaan sen takia aina katsotaan, että no mikä on tässä tilanteessa se oikea tapa ratkaista ongelma, millä tavalla kannattaisi tehdä asioita. Ja sitten vähän joustaa, lähteä siitä hakemaan sitä oikeaa linjaa. No konttiympäristössä sitten keskeisenä ajatuksena on myös mikropalveluajattelu. Ja niin kuin mä kerroin tai mainitsin jo aikaisemmin, että palotellaan asiat pienempiin osiin. On web-serveri, frontendi, backendia, mikä sitten taas tekee asioita. Sitten meillä on tietokanta erikseen. Ja tässä se on vielä ajettu pienempään tässä esimerkissä, että jopa voidaan toteuttaa, että joku maksu, verkkokaupassa joku maksu on oma palvelunsa, ostoskori voi olla oma palvelu, inventorio, varastotiedot ja muut on oma palvelunsa, ja voidaan pilppoa hyvin pieniin osiin asiat, ja sitten API-rajapinnoilla nämä palvelut keskustelee keskenään, mitä sitten ikinä tapahtuukaan. Ja yksi ja isoimpia tekijöitä, mitä varmaan kaikki on käyttänyt, vaikka Spotify ja Netflixi, niin on rakentanut omat palvelunsa microservice-arkkitehtuurille, ja ovat myös hyvin avoimia siinä. Eli molemmilta löytyy myös näitä open source-ratkaisuja, missä he tuottavat näitä asioita. Eli otetaan sitten tässä demo. Mulla on täällä sovellus nimeltä demo, mikä pitää sisällään vievin, missä on pelkästään yksinkertainen indeksifaili. Sitten meillä on server.js JavaScript-koodi, mitä ajetaan Nodella. Nodeen liittyvä package-faili, joka kertoo, miten me halutaan tämä ja mitä me tarvitaan, depensiä vastaavia. Ja meillä ei ole tehty tähän vielä gittiä. Mulla on valmis gittin initti tässä. Sitten kun me tehdään tuonne gittiin sopiva repo, niin me saadaan nopeasti tämä lisättyä täältä. Mutta meillä on tässä sovellus, ja me halutaan tämä sovellus pyöriin Kubernetes-ympäristössä. Me käytetään Argo CDtä, niin mulla on tehty Argo CDlle erikseen tällainen demo-applikaatio. Ja Argo CDn konfiguraatiossa me kerrotaan, että
mistä meillä löytyy ylipäätään applikaatiot, mitä me koodataan, ja sitten mä haluan sieltä tämän demon tuoda sisään. Mä tuun myöhemmin näyttämään tätä automatiikkaa tässä, mutta aluksi pidetään, tai katsotaan, että jos se menisi tällainen niin ei-automaattisessa muodossa. Ja kun toi Argo CD tuo konfiguraatiofaileja demokansiosta, niin meille tulee täältä deploymentti, meiltä tulee ingressi ja meille tulee service. Ja kuten tuossa aikaisemmin kerrottiin, niin ingressihän on se, että mikä tuo ulkoapäin sisään palvelua. Meillä on kerrottu täällä, missä osoitteessa me palvellaan ja minkä niminen service meillä siellä palvelee. Sitten servicessä taas on kerrottu, että service tuottaa palvelua portissa 80 ja se käyttää selektorina. Eli tässä on se, että se hakee sieltä kontteja, podeja, missä on tällainen määrittely kuin app, demo-appi tehty. Ja kolmantena meillä on deploymentti, missä me määritellään tämä demoappi ja käytetään tätä demoappia useammassa kohdassa. Eli tämän avulla deploymentti ja service pystyvät löytämään toisensa. Ja kun me haetaan meidän privaatti image-rekisteristä, niin me käytetään siihen erikseen vielä näitä secretteja. Tämä mun demo ei missään vaiheessa tule kysymään salasanoja, vaikka sieltä tietysti on salasanat ja tokenit ja muut taustalla, mutta ne on jo valmiiksi viety järjestelmään, niin saadaan tässä vähän yksinkertaisempi homma. Mutta ihan ensimmäisenä meidän pitää kirjautua tuonne meidän Gitin puolelle. Eli mennään etsimään täältä, missä on meidän Gitti. Ja me luodaan Gittiin uusi repositori. Aluksi tehdään tänne tämä appsi, mikä on siis se applikaatio, mitä me halutaan luoda. Sille tehdään oma Gitti. Saadaan ohjeet, miten se luodaan tänne. Ja sitten me halutaan luoda tänne se demo-applikaatio. Näin. Ja nyt jos mennään katsomaan, niin meillä on 2 rekisteriä täällä. Mutta jos mennään katsomaan, niin nämä on tyhjiä. Ne vaan kertoo, että no hei, näin saa tällä käyttää. Ja nyt me luodaan ensimmäisenä, tuodaan tämä meidän Argo CD:n konfiguraatio. Tuodaan se sisään näin. Ja sitten tuodaan toi demo kanssa saman tien. Niin saadaan ne molemmat nopeasti importoitu. Eli nyt appsissa on meillä tämä ton hakemiston sisältö. Ja tämä on nyt siis se Argo CD:hen tuleva applikaatio. Ja sitten meillä on erikseen tuossa toi itse sovellus. No nyt kun me katsotaan meidän rekisteriä, niin meidän rekisteri on... siellä on jostakin syystä image. Äsken se oli vielä tyhjä. Mäpä näytän kohta, että miksi. Ja Argo CD:ssä taas meillä ei ole applikaatio vielä olemassa. Se me tuodaan seuraavaksi. Ja eli meillä täällä rekisteriin on ilmestynyt uusi image. Eli se meidän kontti, mikä me tuotiin, tai se sovellus, niin siellä on automaattisesti rakentunut image tälle kyseiselle kontille. Ja se johtuu siitä, että meillä on täällä demokansiossa. Meillä on workflow, missä määritellään julkaisu tälle kyseiselle softalle. Eli täällä on määritelty erilaisia steppejä, missä haetaan toi Gitissä oleva source-koodi, käännetään se Docker-imageksi, sitten se käännöksen jälkeen viedään tuonne meidän privaattirekisteriin. Lisäksi täällä haetaan toi Argo CD-konfiguraatio ja päivitetään sinne tämän uuden imagen tyyppinen nimi, jotta automaattisesti kun meillä päivittyy sovelluksen versio, niin automaattisesti päivittyy myös sitten Argo CD:ssä tämä kyseinen konfiguraatio. Tämä on sitä automatiikkaa, ja me tullaan pureutumaan tähän hieman tarkemmin. Mutta pointti on se, että nyt meillä on tosiaan image täällä, ja jos me tutkitaan, mitä tämä image näyttää, kun me yleensä rekisterissä nähdään vähän lisätietoa imagesta, me nähdään täältä nämä eri layerit, mitä imagessa on määritelty. Me nähdään myös historiaa, että miten se layeri on syntynyt. Siinä on lisätty tavaraa tuohon konttiin. Sitten on erilaisia komentoja sieltä suoritettu, ja jokainen tälle oma kohtaansa on oma layerinsä siellä kyseisessä imagessa.
Ja tässä nyt on käytössä aika vanhan näköinen image, eli tämä on vuodelta 2001. Ja sitten jos me selataan tänne, niin täällä se näkyy nämä meidän, missä määritellään workdiiri, kopioidaan package-failit ja niin edelleen. Jos me katsotaan tätä demosta meidän Docker-failia, niin täällä on tämä, että se on workdiiri, kopioidaan packageit ja niin edelleen. Eli käytännössä, kun rekisteriin menee imitsi, niin se sisältää sen kaiken tiedon, jokaisen käskyn niin kuin omalla layerinä, mitä on tehty, miten se kontti syntyy. Ja sitten näitä layereita tosiaan pystyy taaksepäin jakaa järjestelmän sisällä. Mutta ei keskitytä konttirekisteriin tämän enempää. Se riittää, että me nähdään, että meillä on image täällä olemassa. Ja nyt sitten me voidaan katsoa, että meillä on gitti. Ja jos me katsotaan gitistä demo, niin meiltä löytyy actions-kohta. Ja täällä on nyt se workflow, joka teki sen julkaisun. Eli tällä tavalla voidaan automatisoida, että kun järjestelmään tuodaan uutta koodia, niin mitä tapahtuu. Tänne saadaan aikaiseksi kaikki testit sovellukselle, saadaan vietyä vaikka dev-ympäristö testiympäristöön, pystytään tekemään erilaisia testejä tässä ennen kuin sitten taas se steppi menee eteenpäin. Tässä löytyy kauhean isot mahdollisuudet, miten tätä voidaan konfiguroida, mutta se on sitten aivan oma storinsa ja se on sitten aika pitkä story. Mutta tämä on käytössä DevOpsia. Eli automatisoidaan devausta, jotta devaajien tarvii tehdä mahdollisimman vähän asioille. No me nähdään täältä, että kaikki on vihreällä, eli meidän actionsit meni kiltisin lävitse. Mutta sitten siihen itse asiaan, eli meidän pitää jollakin tavalla julkaista sovellus. Kun me katsotaan täältä meidän Kubernetes-ympäristöstä, niin meillä pyörii täällä Huomai-palvelu, meillä pyörii joku Trafikki, meillä pyörii Kitea ja Kode-serveri. Mutta meillä puuttuu täältä tällä hetkellä se demo. Ja me voitaisiin luoda täältä Createin kautta, deploymentti manuaalisesti, täyttää tarvittavia infoja, taikka me voitaisiin editoida tätä YAML-failina ja täyttää tänne tarvittavat informaatiot. Mutta koska me nyt ollaan vähän laiskoja ja me halutaan tehdä tätä helpolla tavalla, niin meillä löytyy nämä deploymentit, servicet, muut YAML-failit jo valmiina täältä meidän applikaation takaa. Ja me halutaan, että järjestelmä tuo nämä automaattisesti. Tuossa muuten huomataan, että meillä on mitä todennäköisemmin väärä timestampi, koska täällä puhutaan 15.6. ja 2128, kun taas täällä meillä on näkyy, että on toi rekisterissä on 16.6. Eli jos me ajettaisiin tällaisena toi Arco CD, niin siitä varmasti tulee ongelma. Ja totta kai meidän pitää testata, mitä tapahtuu, kun tehdään ongelma. Vaihdetaan se replika toiseksi. Itse asiassa nyt me tehtiin muutos täällä, niin jos mä sanon git status, niin se kertoo, että hei, meillä on tapahtunut muutos. Mutta me viedään sen myöhemmin nuo muutokset sitten sisään. Katsotaan ensin toi. Mutta mennään eteenpäin. Eli me aluksi tuodaan applikaatio. Me tuodaan tämä demo-applikaatio Arco CD:hen. Jälleen kerran me voitaisiin käyttää Arco CD-kuita. Sanoin, että uusi applikaatio, täytään tänne nimet, kerrotaan mistä se löytyy ja tällä tavalla pystyttäisiin tällä GUID avulla täyttämään tiedot, mutta päästään helpommin, kun tuodaan suoraan kubectl apply file. Me saadaan tällä tavalla tuotua sieltä Arco CD:hen automaattisesti. Ja me voidaan katsoa details tuolta ja nähdään täältä editistä, että täällä on kaikki tiedot tallennettu tässä. Eli tämä on helppo tapa tuoda asioita, että tuodaan suoraan YAML-koodi. Ja tämä on nyt sitä, että kun oli puhetta siitä disaster recoverystä, jos kaikki tällainen konfiguraatien tieto on Gitissä, niin se riittää, että vaikka Arco CD:llä kerrotaan, hei, tuolta löytyy konfiguraatio, ja Arco CD:stä pystyy tuottamaan ne tiedot itsessään. No se, mitä Arco CD nyt tästä kyseistä demo-applikaatiossa kertoo, niin se kertoo, että meillä on demo-applikaatio, joka tuottaa servicen, deploy, ingressin, ja ne kaikki puuttuu. Se on kummitusmerkki. Out of sync, ei löydy palvelua. Ja sen me pystyttiin vahvistamaan täältä, kun mentiin katsomaan workloadissa, että meiltä puuttuu täältä deploymentti tai demosetti, minä ikinä halutaanko se tuottaa. Ja
helposti. Synkataan. Niin Arco CD teki temppuja. Ja täällä se kertoo, että niin nyt service pitäisi löytyä. Deploy parhaillaan tapahtuu. Se yrittää nostaa 2 podia sinne. Ja sitten meillä on ingressi. Ja jos mennään katsomaan nyt sitten konttiympäristöä, niin meillä ilmestyy tänne demoappi. Meillä näkyy 2 konttia täällä. Eli se nousi 2 kontilla tätä palvelu pystyyn. Jos me mennään katsomaan ingressejä, meiltä löytyy tätä demoapp-ingressi. Ja jos ei tule heti demoilmiö, niin kas kummaa meillä jopa tulee jotain koodiakin sieltä. Se toimii. Eli tämä oli hyvin yksinkertainen tapa, miten sovellus saadaan koodista käyttäen Arco CD:tä saadaan tuotantoa. No nyt sitten, jos me halutaan tehdä muutoksia. Sanotaan vaikka, että meillä tapahtuu tuotannossa muutos. Joku menee ja muokkaa vaikka Kubernetesen puolella tätä palvelua jollakin tavalla. Katsotaan workloadit ja mennään demoappiin. Meillä on nyt tosiaan 2 konttia. Sanotaan, että joku sanoikin, että meillä pitää olla enemmän. Meillä pitää olla 3 konttia. Juuri käynnistettiin 3. kontti sinne. Nyt se on 3 kertaa sama sovellus on palvelemassa. Ja me nähdään täältä, kun vaihtuu tämä kontin nimi, mihinkä se osuu. J2, KV, HN. Eli se kiertää tällä hetkellä niiden eri konttien välillä. Ja no nyt sitten, mitä muuta täällä tapahtuu, kun me tehtiin muutos. Ei ole hyvä asia, että muutoksia tehdään suoraan Kubernetes-ympäristöön. Ja tämän takia Arco CD nyt huutaa, että hei, täällä on tapahtunut järjestelmässä muutos, mikä ei löydy meidän sorsakoodista, että tämä on syytä huomioida. Me voidaan diffillä vilkaista, että no mitä muutoksia siellä on tehty. Niin se kertoo, että meidän deploymentissa on vaihdettu replikan määrä 2-3. Ja jos mä olen sitä mieltä, että ei, tämä muutos on väärä, näin ei ole saanut tehdä, mä pannan synkkiä, jonka jälkeen Arco CD muuttaa kaikki vihreäksi. Ja jos me mennään katsomaan täältä Kubernetesen puolelta, niin se poistaa parhaillaan sitä ylimääräistä konttia sieltä. Eli Arco CD tehtävänä on myös pitää huoli siitä, että muutoksia ympäristöön ei tapahdu. Vaan se yrittää pitää huolen siitä, että itse ympäristö ja koodi, eli Gitissä oleva koodi, niin kuin jollakin tavalla täsmäisivät. Me tehtiin synkkimuutos äsken manuaalisesti, mutta meillä olisi periaatteessa mahdollista tehdä sillä, että me enabloidaan tänne autosynkki, kyllä, ja varmuuden vuoksi vielä self-heali päälle. Eli jos synkissä tapahtuu ongelma, niin self-healistä yrittää palauttaa edelliseen toimivaan versioon. Ja nyt meillä on autosynkki päällä, me tallennetaan. Tässä kohtaa saattaa olla jo, että jopa tämä ensimmäinen kohta saattaa ruveta kiukuttelemaan, että ei ole synkissä. Mikä muuten itse asiassa saattaakin tulla pieneksi ongelmaksi, jos näin tapahtuu, koska se palauttaa tuon säädön pois sieltä. Mutta mennään muuttamaan vähän koodeja sitten täältä. Eli otetaan automaattinen päälle ja tuossa on meidän toi self-heali. Eli tällä mä saan laitettua sen automaattisen synkkauksen päälle tuonne kittiin. Sitten me haluttiin sieltä itse sovelluksesta, että käynnistää vain yksi ainoa kontti. Ja tällä hetkellä meillä on pieni haaste tässä, että meillä on tosiaan väärä toi image-versio täällä. Eli jos mä nyt no itse asiassa nyt tulee varmaan konflikti, jos mä yritän tällaisenään se laittaa tonne, koska siellä on todennäköisesti Gitissä on muuttunut tämä tieto jo. Niin katsotaan, mitä tapahtuu, kun tulee konflikti. Näin. Eli kun mä yritän lähettää sen Gittiin muutoksen, niin se kertoo, että hei, sori, joku muu on muuttanut jo siellä dataa. Ja tämä on myös yksi Gitin hyviä puolia. Monet voi editoida koodia, mutta silti, jos siellä tulee ongelmaa, niin sitten joku joutuu ratkaisemaan sen. Että siellä ei toisen koodia pysty vahingossa vetämään ylitte. Ja varmaan joudutaan tekemään pulli tosta noin. Ja
No itse asiassa päästään ehkä helpommin, että mä teen sen muutoksen vaikka tuonne Gittiin suoraan. Eli me voidaan myös Gitin kautta yleensä editoida asioita. Mennään appseihin, mennään demoon. Ja täältä me voidaan suoraan tehdä raaka editti. Otetaan noista noin kommenttimerkki pois. Ja preview changes ja toi automated update kommitti. Ja periaatteessa no, mun tarvii katsoa itse toi mun oma koodi täältä kuntoon. Sieltä tulee nyt konfliktia, mun pitäisi ratkaista se ensin. Niin ei tehdä sitä tällä hetkellä. Keskitytään itse sovellukseen. Eli nyt meillä on toi Arco CD tekee automaattista päivitystä. Ja nyt me halutaan tehdä muutos tähän meidän sovellukseen. Ja otetaan tämä täältä esiin. Samaan aikaan tehdään tänne muutos. Git status kertoo, että meillä on kaikki ajan tasalla. Pulli, haetaan viimeisin versio, kaikki ok. Mutta me halutaan muokata meidän koodia. Me vaihdetaan vaikka toi väri vaihdetaan punaiseksi. Ja kerrotaan color change. Tehdään värimuutos. Git pushi. Ja nyt kun me ollaan pushi laitettu sinne, niin täällä pitäisi tapahtua demon puolella me nähdään, että meillä on actionsit pyörimässä parhaillaan, se tekee color changea. Jos me voidaan mennä sovellukseen odottelemaan hetkeksi aikaa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Eli nyt jos mietitään, mitä devaaja teki, niin devaaja teki muutoksen koodiin, sano vaan git push, ja mitään muuta devaaja ei ole tällä hetkellä tehnyt. Nyt taustalla automatiikka käynnisti kontin uudelleen niin kuin rakentamisen tuolla. Sen jälkeen, kun kontti on rakennettu, niin järjestelmän pitäisi Arco CD:lle kertoa, että hei, nyt meillä on täällä uusi versio olemassa tästä kyseisestä imagesta, ja Arco CD:n pitäisi päivittää sitten järjestelmään toi kyseinen tieto. Vähän näyttää siltä, että täysin automaattisesti ei mene lävitse. Meillä on vielä publissi kesken, kestää pitkään. Kyllä se sanoi, että täällä on mennyt publissi lävitse. Onko meillä uusi rekisteri täällä? Kyllä, meillä on täällä uusi versio löytyy. Mitenkäs? Okei, Arco CD ei tehnytkään automaattisynkkiä. Se varmaan johtui siitä, että meillä oli se synkki päällä, että se päivitti itsensä ei-ajantasaiseksi. Eli täällä, jos me katsotaan nyt diffejä, niin me nähdään, että on ensin se versionumero on nyt vaihtunut täältä. Mutta täällä kyllä ehdottomasti piti se autosynkki olla päällä. Ja save. Eli nyt Arco CD tekee päivitystä siellä. Ja meillä vaihtuu väri punaiseksi. Taas sama juttu, jos koodaaja toteaa, että testataan, että meneekö nyt paremmin lävittä, kun me tehtiin se muutos sieltä. Palautetaan Flux. Tehdään taas color change. Pussataan Gittiin muutokset. Ja periaatteessa pitäisi riittää, että me seurataan tätä ruutua, mutta kyllä me sen verran uteliaita ollaan, että me halutaan nähdä, että mitä täällä taustalla tapahtuu. Meillä on Color Change 2 on tekemässä jo Arco CD-kommittia. Arco CD täällä ei vielä näytä mitään. Se menee muutama minuutti yleensä, että Arco CD automaattisesti tekee synkkiä. Ei vielä tapahtunut muutoksia. Tässä on tietysti demo tehdessä, kun ei välttämättä malta odottaa sitä muutamaa minuuttia, mikä se Arco CD se testiväli on, niin sitten saattaa aina kestää pienen hetken, että huomaa sen, että täällä on muutos tullut. Ehkä me nyt joudutetaan sen verran, että klikataan tuosta refreshia ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu.
näin, siellä on out of synkki. Ja se jostain syystä nyt tykkää palauttaa koko ajan sen autosynkin pois päältä, niin synkataan manuaalisesti. Mutta täällä me päästään näkemään samaan aikaan, kun tuo Arco CD tekee päivitystä, ja me nähdään, kun sovellus täällä latailee uudestaan, ja nyt siellä vaihtuu se värikin. Eli käytännössä koko homman pointti on se, että kun tuotetaan sovelluksia Kubernetes-ympäristöstä, niin devaajan ei missään vaiheessa tarvitse välttämättä koskea itse Kubernetekseen, ei välttämättä tarvitse ymmärtää näitä servisejä, ei välttämättä tarvitse tietää ingressejä. Tarvii hieman ymmärtää sitä, että mikä on se päälogiikka siellä konttiympäristössä, koska se arkkitehtuuria pitää ajatella hieman eri tavalla. Pitää miettiä niitä mikroarkkitehtuureita vastaavia. Ja tietysti devaajan on hyvä olla mukana näiden pipelineen kehitysvaiheessa. Muuten infrasta vastaava henkilö yleensä on DevOps-engineeri, ja DevOps-engineerin roolina olisi taas olla mukana rakentamassa näitä pipelineja, rakentamassa tätä infraa, ja devaajat on mukana, että se on sitä yhteistyötä, mitä siinä tehdään molempien osalta. Ja kun kaikki tämä saadaan rakennettua kuntoon, niin ensinnäkin meillä on Gitissä on kaikki koodi, meillä on versiohallinta täällä, me nähdään muutokset, nämä toimii meillä backuppeina, jos järjestelmälle käy jotain, niin se on helppo lisätä uudestaan sinne. Et siinä on monta syytä, minkä takia on helpompaa toimia tällaisessa Kubernetes-ympäristössä, vaikka tässä tulee paljon uusia työkaluja, tulee uusia toimintatapoja, mutta se ei välttämättä sen devaajalle ole kauhean paljon hankalempaa kuin se ihan normaali kitin käyttö. Tietysti mitä syvemmälle haluaa mennä, sen enemmän mahdollisuuksia tietysti tulee. Et sitten taivas on rajana. Mutta tämä ei kuitenkaan mun mielestä rajoita, että tätä ei tarvitse pelätä. Et useimmiten ehkä se pelko siitä uudesta, siitä, että miten paljon pitää oppia asioita, niin se on se, mikä estää ehkä tällaisen ympäristöön siirtymistä. Mutta toivottavasti tällä demolla nyt jonkinlaista ajatusta tuli, että mistä tässä mahtaa oikein olla kyse. No sitten, niin kuin tosiaan vähän mainittiin, niin joka tapauksessa Kubernetes-ympäristöt, konttiympäristöt, se on kokonaisinfra ja tietysti vaatii osaamista. Se ei ole mahdoton oppia. Ihan samalla tavalla noi fyysiset koneet, virtuaalikoneet, muutkin vaatii oppimisen. Ja uskalla väittää, että ihan kuka vaan pystyy oppimaan. Kubernetes-ympäristöt, kontit, se on vain jotain uutta. Se on mielenkiintoista, jos siihen haluaa lähteä oikeasti mukaan. Mutta esimerkiksi devaajien ei ole pakko osata sitä täydellisesti, koska sinne itse Kubernetes-ympäristöön ei ole pakko mennä syvällisesti. No sitten tietysti on rajoitteita, että kaikki sovellukset ei vain yksinkertaisesti sovi konttiympäristöihin. Ja silloin kannattaa miettiä virtuaalikoneita, ehkä fyysisiä koneita, mutta tietysti jos mietitään sovelluksia ylipäätään, niin kannattaa kaikkien sovellusten kohdalla miettiä sitä, että varsinkin jos on jotain in-house-koodia, että pystytäänkö sitä purkaan pienempiin osiin, pystytäänkö rakentamaan mikroarkkitehtuuria, API-rajapinnoista voidaan saada kauheasti erilaista hyötyä, kun eri sovellukset voi hyödyntää samoja API-rajapintoja. No sitten oli tämä Catlevi Spets-juttu, ja se tarkoittaa sitä, että kun meillä nyt pyörii täällä tämä demoappi, niin normaalisti konttiympäristöissä kaikki podit on uhrattavissa. Ne virtuaalikoneet ja fyysiset koneet ne on vähän sellaisia lemmikkejä, joita ylläpidetään koko ajan, niistä pidetään huolta. Yritetään koko ajan pitää huoli siitä, että ne voivat hyvin. Mutta konttien kanssa niin ajatusmaailma lähteekin siitä, että jokainen kontti on uhrattavissa, kontti ei saisi sisältää mitään dataa, kontin sisälle ei mennä. Se on jotain, mihin voidaan sanoa, että delete kontti. Näin. Ja
jos meidän sovellus on oikein tehty, niin se ei tippaakaan välitä siitä. Se ei välitä siitä, että se kontti kuolee. Kaikki data, kaikki pysyy kunnossa. Ja vaikka mä sanoin, että sen konttiin sisälle ei mennä, niin se ei tarkoita, etteikö kontin tietoja pystyisi vaikka katsomaan. Oikealla tavalla tuotettu kontti sylkee, tai oikealla tavalla tuotettu sovellus kontissa sylkee dataa standard outputtiin, standard eriin, mitä käsitellään täällä Kubernetes-puolella niin kuin logeina. Eli se, mitä konsolille tulee dataa, niin se on käytännössä Kubernetesen logia. Ja jos oikein hätätila on, niin on meillä mahdollisuus yleensä logata sellin puolelle. Ja me voidaan sellissä sitten debugata, että mitä tämä kontti pitää sisällään. Me voidaan täällä tehdä erilaisia komentoja. Me voidaan katsoa, mitä tämä pitää sisällään. Mutta siinäkin on tietty omat rajoituksensa. Että esimerkiksi tässä me nähdään koko järjestelmässä oleva levytila, eikä välttämättä tämän yksittäisen kontin käyttämä levytila. Ja tässä tapauksessa, tässä kontissa mulla ei ole pysyvää dataa, joten jos mä teen tänne jotakin vaikka, mä tuhosin vahingossa meidän indeksifaili, mikä taas tarkoittaa sitä, että täällä tulee jotain ongelmaa meillä heti. Niin tapa korjata ongelmat on tappaa kontti. Koska kontti ei sisällä pysyvää dataa, tietysti pienellä asteriskilla, että siellä on myös poikkeuksia. Itse asiassa teinkö niin pahasti, että mä tuhosin koko deploymentin. Voi. Sen sijaan, että mä tuhosin podin, niin mä tuhosinkin deploymentin. Kävi vielä pahemmin. Ja mennään Arco CD:hen katsomaan, niin täällä Arco CD sanoi, että joo, meillä on ingressi olemassa, meillä on service olemassa, mutta meillä ei ole yhtään podeihin liittyvä asia. No, tämä ei ole ongelma. Hae backupeista. Ja nyt jos me katsotaan uudestaan, mitä täällä tapahtuu, niin meidän sovellus pyörii. Eli aika vaikea tehdä isoja katastrofeja täällä Kubernetes-ympäristössä, jos käytetään GitOpsia, tehdään asiat oikealla tavalla. Niin helppo korjata, luotettava ja niin edelleen. Ja sitten tosiaan se sellin puolelle pääsee. Mutta toi mitä oli, että tämä Kotlin ja Spets, niin nämä ovat uhrattavia asioita. Deleteä voidaan käyttää, ja kun deletoidaan podeja, niin järjestelmä yrittää pitää sen tietyssä muodossa. Tietyssä muodossa, mikä on konfiguroitu järjestelmään. Ja sen avulla tämä Kubernetes on hyvinkin luotettava. Sitten oli tosiaan just nämä state ja persistent storage haasteet. Eli jos me halutaan, että meillä on kontti, missä on sitä pysyvää storagea, niin sitä pitää ajatella eri tavalla. Meillä on tietty osio, mihin me voidaan tallentaa tietoa. Me voidaan tuoda erilaisia konfiguraatiotiedostoja, voidaan tuoda sisälle niin sanottuja secretejä käyttäen tai config-mappeja käyttäen. Ne on YAML-konfiguraatioita, mitkä muodostuu tiedostoiksi tuolla konttien sisällä. Eli me voidaan tuoda kyllä dataa sinne, mutta se, että me kopioitaisiin joku tiedosto sinne, niin se ei ole ihan oikea tapa toimia. Ja se aiheuttaa just tämän, että pitää sitä arkkitehtuuria, sovellusarkkitehtuuria miettiä ihan uudella tavalla. Ja kun sovelluksia viedään konttiin, nyt puhun tietysti pääosin in-house-koodaamisesta, siitä, että itse tehdään sovelluksia, niin pitää vähän ymmärtää se konttiarkkitehtuuria, pitää ajatella sitä, että no mihin mä tiedostoja tallennan, millä tavalla että jos jotain tietoa pitää säästää, tietokantoja, mihin se tallennetaan, millä tavalla hoidetaan konfiguraatiot ja vastaavat. Sitten tietysti, jos meillä on jotain raskasta, no raskat kuisohtat enemmänkin on se, että sellaisia, että jos meillä on jotain käyttäjän käyttämiä isoja sovelluksia, mitkä ei ole paloteltu pieniin osiin, niin niiden käyttäminen konteista voi olla haastavaa. Ne useimmiten haluaa kirjoittaa tosiaan dataa sen paikalliselle levylle, niin ne on vähän sellaisia, että
voisiko sitä koodia jotenkin muuttaa nykyaikaisempaan muotoon, ja kauhean tapauskohtaisesti pitää miettiä asiaa. Sitten on tietysti jokut legacy-softat, jotka oikeasti on rakennettu kirjoittaa lokaalilevyille temppifaileja ja tämän tyyppisiä, niin ne on vähän siinä ja siinä, että jälleen kerran, voiko sovellusta muuttaa nykyaikaisempaan. Ja sitten tietysti on sellaiset, että jos on niin pieniä sovelluksia, että ne voi pyöriä vaikka ihan normaalikonttina, tai ne voi pyöriä jossain koneessa niin kuin sivullisena, niin silloin voi miettiä, että onko ihan järkeä rakentaa mitään isompaa Kubernetes-ympäristöä. Koska kuitenkin, jos halutaan se high availability, mikä on yleensä se Kubernetesen se ajatus, se kaikkein niin tärkein juttu siinä, niin meillä on kuitenkin vähintään 3 nodea olemassa. Mutta johtopäätöksen voidaan todeta, että Kubernetes konttiympäristöt on kevyt ja nopea tapa ajaa palveluita turvallisesti, mutta se vaatii sen uuden ajattelumallin, se vaatii myös hieman opettelua erilaista asioista, tulee paljon uutta teknologiaa, tulee paljon, varsinkin uusia termejä tulee ihan mielettömästi. Ja sitten on open source ajattelumalli. Se on, kannattaa ajatella sitä, että paljon koodia tulee avoimena, paljon koodia, siis koodi muuttuu mahdottoman nopeata tahtia. Kubernetes tulee uusia versioita varmaan kuukausittain, ellei jopa useamminkin. Ja silloin kun käytetään sitten näitä valmiita Kubernetes-ympäristöjä, vaikka OpenShiftia, niin kyllä sielläkin tulee päivityksiä tiheeseen tahtiin, joudutaan jatkuvasti päivittämään. Et siinä tulee sekä open source hyvät puolet ja huonot puolet. Ja huono puoli on varsinkin se, että se elää tosi nopeeseen tahtiin. Sitten tosiaan varsinkin Spotify ja Netflix on tällaisia hyvin avoimia, niillä on omia open source tällaisia koodeja, mitä ne jakaa ihan julkisesti, ne kertoo hyvin avoimesti tästä omasta infrasta, ja tässä on muutama linkki just tuohon Spotifylle ja Netflixille. Sekä sitten on tällainen kuin CNCF, mikä on Cloud Native Foundation, minkä perimmäinen ajatus on auttaa asiakkaita tai auttaa käyttäjiä pilvisiirtymisessä, tuottaa pilvinatiiveita työkaluja, ja varsinkin se iso kuva, mitä siellä oli, missä näkyy näitä eri tuotteita, niin se on tämä CNCF Landscape, missä kerrotaan, mitä tuotteita tämä CNCF on ollut tukemassa ja auttamassa niin julkisuuteen. Ja tuossa vielä QR-koodi tähän Landscapein sivulle, että jos haluatte tutustua, että mitäs kaikkea sieltä löytyy, niin tällä kyseisellä linkillä sitten pääsee niitä katsomaan. Mutta tässä olisi mun esitys tästä Kubernetes-ympäristöstä, konteista, mitä se käytännössä on. Ja itse olen halunnut keskittyä just näihin Kubernetes-juttuihin, koska mä näen, että että vaikka kyseessä on vanhaa teknologiaa, sitä ei hyödynnetä missään nimessä sillä tavalla, kun pitäisi hyödyntää. Siinä on melkeinpä kaikille yritykselle on olemassa jotain etua konttiympäristöistä. Sillä saadaan varsinkin sitä luotettavuutta, saadaan HA-ympäristöjä helposti, saadaan backuppeja todella helposti tehtyä GitOpsin kautta, saadaan disaster recoveryä, että on olemassa tällainen asiakaskeissi, missä asiakkaan koko Kubernetes-ympäristö tuhoutui, menemättä syihin sen enempää, ja alle 24 tunnin heillä oli uusi ympäristö pystyssä. Siinä oli vähän tuuriakin matkassa, mutta se kaikkein tärkein tekijä oli se, että ympäristö oli rakennettu oikealla tavoilla käyttäen GitOpsia, ja koodit oli Gitissä, ja sitten taas se itse data, mitä käytettiin, oli tietokannassa ulkopuolella. Niin täydellinen esimerkki siitä, että kun hommat menee oikein, niin miten ne saadaan menemään. Mutta tässä oli mun esitys, ja tosiaan siinä on QR-koodilla löytyy vielä mun infot, ja jos on lisäkysyttävää tai jotain, niin sami-pekka.hallikas@enfo.fi, niin voi laittaa vaikka sähköpostaa jotain viestiä, ja vastailen sitten mahdollisuuksien mukaan kysymyksiin. Mutta kiitos tästä.